Joo. Siellähän meikä alkaa olla saanut, niin kalahuone alkaa olla pikkuhiljaa täällä läjässä. Siitä löytyy vapaa osasto. Jonkun verran vapojakin karsin tuossa pois, että mitä ei tule käytettyä. Että mulla on niin paljon niitä, niin haavit on siellä yllä ja siellä roikkuu. Tuossa nyt on vähän pakkistan talavi. Pelastuskampetta on tuossa nurkassa. Perholiiviä, pelastusliiviä. Paakkuliiviä on siinä ja siihen tulee semmonen pöytätaso. Siellä on sitten niilläkin on yksi vapaa vähän tuolla niinku sisustuselementti. Siinä nyt oikeastaan työskentelypöytä sitten. Työskentelypöytä ja huomonen. Siellä auttaa venneeseen lähtöä tietenkin hummingbirdi. Mutta tiellä minä olen nyt sanonut nämä tavarat aika hyvin sillä, että sillä tuota järjestyksessä, että siellä on tätä hyllytilloa, niin tuolla on vähän rasia tai ikirasia, siinä on vähän lissee rasiata, siellä on vähän lissee rasiata. Siellä on sitten Ikejä kanssa. Tuolta pahvilaatikosta löytyy kaave uusia Ikejä, että ne ei ole tullut, että mulle tullut semmonen vähintään 10 rasiata lissee tuohon tavarata. Minä olen hommannutkin tusi sitten, että minä aion merkata nämä, kirjoittaa kaikki mitä on missä, niin vähän semmonen järjestys tehdä. Sieltä löytyy sitten, tuosta nyt löytyy oikeasti sen perhokampetta. Siellä on kaikki sitomistarvikkeet. Aika paljon on sitomistarviketta ja perhorasiat ja kaikki muut. Siitä löytyy sitten muuta. Viehetä, kerkkejä, spinnerpaetteja, popperiosasto, sitten perho, spintupe, osasto löytyy siitä. Siitä sinne voitaisiin itse asiassa katsoa. Tuolta ottaa tuolta jikipuolelta yksi rasia tänne, kun se laittaa tuonne, kun tuo on heittoperhe, pikkusia heittoperhe. Kelaa osasto, sielläkin on nyt aika paljon näitä keloja. Perhokamppet, mulla on kahlukamppet, on tuolla kassissa odottamassa. Siitä löytyy sitten muuta vaateosastoa, kalastusvaateosastoa. Kahlun kenkkeä. Siimoja on tuolla. Tällaan se tästä alkaa. Ei mutta täällä nyt hirveästi ennen hirveästi puutu tavarata, että jotta pientä tuohon seinälle tullut vielä semmonen siihen on teetetty tai Jussi on tuolla teettänyt semmoisen, että laitetaan semmonen hieno juttu tuohon seinälle sitten, mutta katsotaan niitä sitten. Mutta nyt tämä on tämmönen niinku aika simppeli, että Ei ole tavara ihan sillä joka puolella seinillä niinku tuolla siellä entisessä, kun se on siellä varastossa, niin siellä on vaikka minkälaista hyllyä ja sun muuta, niin että tiellä ne saa aika hyvin tuonne kaappitilla, että ne ei ihan rotjuta tiellä pitkin seinissä kaikki. Tällä on vähän niinku siistis koettanut suohattamaan. Mutta ei siinä mitään, meikä aamutuimmaan täällä, että kello on siinä 6:30, että minä olen niin aikaisin tullut tänne tavaroita ja tuomaan aamusta ja meikä lähtee nyt pilikille. Pilikki hommia. Voidaan katsoa vielä tuolta. Seisam aukine. Seisam aukiaa.
Tietähän ne löytyy. Tässä on lämmin tallivi. Siellä mulla on pehket jo oottamassa. Että ei kun lähettää vaan niin pilikki hommi. Mutta ei tässä tämän kummasempaa. Vähän mitä on saanut aikaa. Eipä täällä oikeastaan tavaraa. Tänne on tuotu jonkun verran, mutta viikonlopun aikana sitten on tuo lopullinen muutto. Niin muutto tänne. Että. Mutta jos tässä tiellähän minä tulen seuraavan esittelyvideon kalastusaiheeseen, jotta kun voin tuonne kalastuskanan tiellähän sen tullaan tekemään. Että. Uudessa tilassa. Mutta ei mitään. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunneihin.